Mun äänet ei sitten kuulu tässä klipissä, että mun kaveriäänet kuuluu, joten nauttikaa silti videosta. Ei oo. Eikö siis ranked? Tupas ranked. Onks eri mapeis muka eri aseet? Ehkä. Ai. Sä et uskalla. No sit sä et saa tätä. Tuplamälli. Mulla ei pumppuu. En mä tarvii sitä. Mulla ei sieltä lentää joku. Taratatatata. Äijä on yksi OP, tupattaa. Niin, mä sain kiitos pelkästään. Broidi vaan tulee. Nam nam nam. Oh my days, on jotakin. Mulla on metälä uudelta pistooli. Tuu suplille. Laama ja supli. Joo, mä rikoin se. Ota movementin, mäkin otan movementin. Onks sut matskua? Mulla ei paljon. Siis... Juu. Nyt mulla on aika paljon. Ei tossa launchpadi. Oi, mä saan sitä. Yhteen nois mä osuin 5-3 tällä uudella pistoolilla. Mä menen. Dead. Jää pizzaa. Ymmärtää etsi. Tulee. 120. Oi, takaa. Talko, mä kuolin. Nää pommittaa. Tureva. Tuo. Lähetään pois, me ei pysty. Jollakin on eksoottinen. Pommi. Mä menen tänne talolle. Ai, nyt pommittaa. Mulla ei yhtään sieltä. Ai molemmat. Ai, ei ne pommittajat. Missä on ne pommittajat? Mä tuun. Mä saan dynamiittia. En oikein saanut tämän verran. Pommittu. Tähän. Tähän. Ai, saadaan tänne. Mä otan vaihtiin mukaan. Okei, sulla on 4 tappua. Lentää. Minne lentää? Tossa on yksi. Batman! Miksi mä en osu täällä uudella pommia täällä? Tää pommi ei sitten. No niin, mut uusi reloadiin. Miksi sä oot ottanut sitä? Sininen M-telefoni. Ai ja mistä sä tapat näitä? Mä en näe yhtään näitä missään. Tuolla on ihan hitsiisti luutti. Äijä. Mä en pystynyt hyppää tosta. Äsken. Mä söin kaikki, mä legit söin kaikki. Tai siis en mä pysty ottaa enempää. Mulla on bugi siinä, mullakin on bugi. Se on, että ei löydä grappleria. Missä ne on? Ehkä suplin luona. Mä ne maataan surfkuupe.
Mä tarvii surfia. Ei se mua haittaa, kun mulla ei mitään muuta nettiä. Missä? Ei, miksi tää laittaa? Haluuks sä tällaisen furria sä? Ai mä sain nitrofistit! Okei, mä menen. Missä ne on? Missä on tää? Oh, mä näin yhden. Näin. Täällä on 2. On tässä. Tossa. Mä menen ylhäältä. Päästy. Dead. Nokki 1. Toinen lähtee. Lähti tähän boksiin. Päästy. Dead. Ja voittaa. Ei tuu 20 tonnia. Onko se mukaan viimeiset kanssa? Kiitos kun katsoitte. Tässä oli ihan hyvä peli. Tuplava-peli. Saatiin ihan hyvin tappaa joku 15. Kattokaa seuraava video, kun se tulee. Moro. 4.